Päivä. Päivä. Tässä on pikkusen kyseenalaista tuommoista hommaa. Sanokapa pojille, että heittää vittua tuon homma. No. No. Tehdäänkö näitä nurmikoita ja kaikkia saatana teidän moporällä hommia? Minä niillä. Ei, mulla ei, mutta sanokaa, kun vitun luukit lähtevät karkkuun. Vähän jumalata on mitään järkiä tässä hommassa. Sanokaahan pojille semmoiset terveiset, että vittu on täällä viimeinen kerta, kun rällää tällä. Siellä on satana mettänsä pitkiä polkuja perkele, jota voi rällätä kettää häirittämättä. Ja ei siellä ole valmiiksi tehtyjä nurmikoita. Miten se tämä liminka pyörii, kun satana kaikki säretään ja hajotetaan sen, mitä kunta saa vähäkään tehtyä? Kyllä vittu tuo ikäisellä kollella, että tässä vähän järkipäätä pakottaa. Kertokaahan semmosia terveisiä, että vittu se loppuu täältä tämä koko perkeleen touhu teille. Kerrotaan. Tämä on mahtavan näköiset nurmikot, satana. Oh.